Very good evening from Finland, dearest friends. Oikein hyvää iltaa kaikille rakkaat ystävät. And warmly welcome into our Ask project and tonight's meditation. We are meditating upon our triangles. Sydämellisesti tervetuloa tähän Ask-projektiimme ja tämän iltaiseen mietiskelyn, jossa mietiskelemme omaa kolmiotamme ja kolmiotyöskentelyä. In the morning or here in Europe morning we had the webinar. Hopefully you were able to be in that or to then listen it or maybe afterwards listen it. We were talking very important and interesting things. Tänä aamuna meillä oli täällä webinaari, jossa käsittelimme kolmiotyöskentelyä ja kolmioita, ja oli erittäin tärkeä mietiskely ja keskustelu. Toivottavasti teillä oli mahdollisuus olla mukana. Jos ei, niin sitten myöhemmin kuunnella tuo nauhoite. Today it has been a new moon occurring some hours ago. Tänä päivänä oli meillä muutama tunti sitten uusi kuu, uuden kuun hetki. So we will start now by being in silence 2 minutes and aligning ourselves into the energies which are supporting new things when the moon is starting to getting bigger, increase. So it is always very important time if you need to start something, and it is in the energies of Pisces. Nyt oli meillä kaloissa oleva uuden kuun hetki, ja on aina tärkeää silloin keskittäytyä uusiin asioihin. Voimme aloittaa jotakin uutta ja vahvistaa aloituksiamme. So let us have 2 minutes silence, aligning again the energies of Pisces, because the Pisces is ending the spiritual year. Kalat lopettavat meidän henkisen vuotemme, joten pidämme nyt 2 minuutin hiljaisuuden. And we can breathe in white light few times. Voimme hengittää valkoista valoa muutaman kerran. Withdrawing the light from our soul. Vetäen valon sielustamme. And inaudibly sound Om 3 times. Ja äänettömästi lausuen Om 3.
Form now a triangle of light. Muodosta nyt valon kolmio. Between your soul, your head center, and with Master DK. Sielusi, pääkeskuksesi ja mestari DK:n kanssa. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness. Kiinnitä ja ylläpidä tätä kolmiota vakaana tietoisuudessasi. Through the power of the creative imagination, luovan mielikuvan voimasta. See the triangle of light as a solid triangle of light and not just as an outline. Näe tuo kolmio täysinäisenä valon kolmiona, eikä vain ääriviivoina. Visualize the base of the triangle on the mental plane. Näe kolmion kanta mentaalitasolla, where Master DK works and where dwells and works your soul. Missä mestari DK työskentelee ja jossa sielusi asuu ja tekee työtään. And the lower point or apex touching the top of your head. Ja nyt tuo alempi piste, kolmion kärki, koskettaa päälakeasi. And now see pouring down via the triangle a stream of light, golden orange in color. Näe nyt tuon kolmion kärjen kautta laskeutuva kullan oranssin värinen valon virtaus. See it flooding your whole body. Näe sen täyttävän koko kehosi. When you have visualized this as perfectly as possible, then rest back in that light. Kun olet visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, kylve tässä valossa. And bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Ja kylve siinä kuten kylpisit meren vesissä. See it permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisevän fyysisen käyttövälineesi jokainen osa. And let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä tulisi saavuttaa. The rest of the activity is in the hands of Master DK, and you can safely leave it to him. Loppuosa toiminnasta on mestari DK:n käsissä ja voit turvallisesti jättää sen hänelle. This exercise will aid you in handling your life problem and your service. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa ja palvelemistasi until such time as you enter into that light wherein consciousness awakens, free from the bonds of flesh. Siihen asti kunnes astut siihen valoon, jossa tietoisuutesi herää,
vapaana lihan kaaleista. The blessing of your co-disciples is upon you and yours on them. Kanssaoppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. Now after we have reached a poised stage, kun nyt olemme saavuttaneet tyyneyden tilan, holding the consciousness steadily in the mind and not just in the head, ylläpitäen tietoisuutta vakaasti mielessäsi, eikä vain päässäsi. Contact now the spiritual triplicity. Ota kontakti nyt henkiseen kolminaisuuteen, which is that which hovers over the square and radiates the energy of light into the waiting field of active thought. Tuo, joka leijailee neliön yläpuolella ja säteilee valon energiaa aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. Focus now on your own triangle or triangles. Keskittäydy nyt omaan tai omiin kolmioihisi. And start with the premise that energy follows thought. Ja aloita perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Call upon your triangle group members by name with love. Kutsun nyt rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniäsi. And we keep for that 3 minutes silence to sound the names silently or aloud. Ja pidämme 3 minuutin hiljaisuuden lausuaksemme nimet joko hiljaisuudessa taikka ääneen.
And visualize now the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle and triangles. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta, joka kulkee kolmioittesi jäsenten välillä. Feel this energy and recognize how it is changing the square-like etheric field. Tunnista tämä energia ja kuinka se muuntaa neliömäistä eteeristä kenttää. Visualize now the flow of spiritual light passing between the members of your triangle and triangles. Visualisoi nyt henkisen valon virta, joka kulkee kolmioittesi jäsenten välillä. Feel the nature of illumination and how it is bringing light into the square-like etheric field. Tunne tämä valaistumisen luonne ja kuinka se tuo valon neliömäiseen eteeriseen kenttään. We recognize how our triangles become every time more etherically more living when we contact with our triangle members. Ja huomioimme kuinka kolmiomme tulevat joka kerta eteerisesti elävämmäksi, kun otamme yhteyden kolmion jäseniimme. Link in your consciousness your triangles with the global network of golden triangles. Ja yhdistä mielessäsi kolmiosi kultaisten kolmioiden globaalisen verkostoon. We recognize that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioimme, että kolmioiden verkosto on suuren shambhallisen kolmion, kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. We realize that in times of emergency within humanity or upon the planet, the Buddhas of activity can energize the triangle's network for protective purposes. Oivallamme, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa tai planeetallamme aktiivisuuden buddhat pystyvät energisoimaan kolmioiden verkoston suojelutarkoituksessa. Ponder upon this, what this fact means to you or to your triangle work. Pohdiskele tätä tosiasiaa, mitä se tarkoittaa sinulle ja kolmiotyöhösi. And we attempt to recognize this living connection with our triangles, with a network of global triangles, and with the three Buddhas of activity in Shambhala. Pyrimme tunnistamaan tämän elämän yhteyden kolmioittemme, globaalisen kolmioiden
verkoston ja Shambhalan 3 aktiivisuuden Buddhan kanssa. Let your spiritual invocation to be heard on high, and let us sound the great invocation. Anna henkisen kutsusi kuulua korkeuksissa ja lausu suuri invokaatio. Let us try to do it very, very consciously. Pyrkikäämme tekemään tämä erittäin tietoisesti. And by recognizing that every single day Lord Maitreya, our eldest brother, is sounding the great invocation when the sun is setting under his pine tree on Himalayas. Huomioikaamme, että joka päivä Herra Maitreya lausuu suuren invokaation ja siunaa maailman ja ihmiskunnan hänen mäntynsä alla Himalajalla. So let us try to align with that great invocation that he is sounding, and may our invocation have an effect on high. Virittäytykäämme Kristuksen invokaatioon niin, että meidän invokaatiomme saisi aikaan vastauksen korkeimmissa olennoissa.
Visualize now the global network of golden triangles covering the entire planet. Visualisoi kultaisten kolmioiden globaali verkosto, joka kattaa koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great living spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämän todellisen suuren ja elävän henkisen organismin luonne. It constantly substances and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing, vital reality of such life and potency that it can break through or break up all limiting outer cleavages. Näe se kasvavana, vitaalisena tosiasiana, sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet. And by the very force of its interior life, eventually externalize itself. Ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmestymään ulkoiselle tasolle. We visualize at least 100,000 living triangles functioning within the square-like etheric body of Earth, transmuting it into triangles. Visualisoimme ainakin 100 000 elävää kolmiota toimien maaplaneetan nelimäisessä eteerisessä kehossa, muuntaen sitä kolminaiseksi. Attempt to see Earth as a sacred planet and humanity redeemed. Pyrin nyt näkemään maa pyhänä planeettana ja ihmiskunta vapautettuna. And let us sound the sacred word Om 3 times. Lausukaamme nyt pyhä sana Om 3. Om. Let us sustain the circulation of love and light flowing through our triangles. Ylläpitäkäämme rakkauden ja valon virtausta kolmioittemme kautta. Thank you, dearest friends, for your participation and for your presence. Kiitämme jälleen kerran, rakkaat ystävät, läsnäolostanne ja osallistumisestanne. Today we still continue. We have a solar fire ritual of Pisces. Ja nyt tänä iltana meillä on vielä kalojen solar fire rituaali. And it is starting at 8 p.m. GMT. Ja se alkaa kello 22 Suomen aikaa. So we welcome you warm-heartedly to participate in that ritual and then going again deeper into the energies of Pisces. Toivotamme teidät sydämellisesti tervetulleeksi jälleen kerran tuohon rituaaliin ja työskentelemään kalojen energioiden kanssa yhä syvemmin. And then tomorrow we remind you that at every time zone
10 to 5 we have this global silence initiative, and it is for the strengthening of the nuclear power servers all around the planet. Ja muistutan, että huomenna kello 10:05 meillä on tuo vahvistaminen, jossa vahvistamme kaikkia Uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäseniä ympäri maailmaa. Eli se on aina 10 minuuttia ennen kello 5 mantraa. So it is 10 minutes before the 5 o'clock mantra, the silence for the nuclear power servers. Hiljaisuus maailman kaikille Uuden maailman palvelijoiden ryhmälle. And then again at 6 p.m. GMT we start our reappearance of the Christ meditation. Ja sitten taas kello 20 meillä on Kristuksen jälleen tulemista valmistava mietiskely. Yes, just reminder that it is the 5 o'clock mantra according to every time zone. So now we wish you beautiful evening and morning, whatever is your time zone, and welcome in 1.5 hours into the solar fire ritual. Ja toivotamme teidät tervetulleeksi kello 22 kalojen solar fire rituaaliin. Now namaste from Finland ja nyt namaste täältä etelästä.